are saying. We know. Yeah. Safko Finnish Open, second round match, Mr. Ajanen against Mr. Turney. Best of five games. Mr. Ajanen serves. Love all. One laugh. Done. Hand out, one all. Down. 2-1. Hand out, 2-all. Yes, let's. 2-all. Three, two. Four, two. Yes, let's. 4-2.
sarjakuvat on kuvattu. Palataan selostuksen pariin. Keltaisessa paidassa Suomen Miko Äijänen, turnauksen kolmos sijoitettu. Häntä vastassa valkopaitainen Jack Turney Englannista. Turneyhän pelasi jo eilen karsinnan ensimmäisellä kierroksella. 5-2. Ensimmäisellä kierroksella Turney kaatoi Saksan Finn Schackin näytöstyyliin jopa ja eteni tähän toisen kierroksen otteluun. Hyvää squashia olemme nähneet tässä kolmannessa ottelussa. Tempotaso on selkeästi korkeampi kuin noissa kahdessa edellisessä. Fyysisiä pelaajia molemmat. Stoppari Äijäseltä, tuon saa vielä Turney palautettua, sitten Äijän liimaa pallon rystyseinään. Sitten huono palautus Äijäseltä, hänelle käy varmasti hyvin tuolle tuomio. Pääsee pälkähästä. 5-2, left side. Turnauksen päätukija tänäkin vuonna Safkor. Muita tukijoita osuuskauppa Suursavo, Mikkelin kaupunki, Etelä-Savon työterveys, Dunlop, down. Subway, Lähi-Tapiola, 6-2. Länsi-Savo, Aito Asunnot, Kuoma, Specsavers ja Mainospuu. Ja lisää tukijoita nähtävillä tuolla tämän vuoden käsiohjelmassa. 7-2. Broke to Mr. Turney, hand out, 3-8. Yes, let. 3-8. Markkerin ottelussa Markus Vanhanen, referiinä Bart Wienhoven sekä selostajana Markku Olkkonen. Siinä Prostumista Äijänen. Turnerin hand out. 9-3. Tuonne pystynikkiin ja pallo lähtee kohti pelaajia. Aivan oikein stroke Äijäselle. Äijänen olisi pystynyt lyömään voittoon niin tuosta mihin tahansa päin kenttää. Siitä rangaistuspiste. Takalasin kautta sitten Turner. Nyt on Äijäsellä hyökkäyspaikka todella matalaksi saa. Onko tuo vielä oikein? Viimeistään siinä. 10-3, game ball.
siirtää pallon ja siirtyy eräpalloon. Kempitymistä Äijänen, 11-3. Tuo pallo tuo ensimmäisen erään voiton. Finland, we have also tonight. 15. Second game. Mr. Ayanen leads 1 game to love. Mr. Ayanen serves. Love all. Sitten ottelun toiseen erään. Äijänen vei tuon ensimmäisen 11-3. One love. Fyysinen erä oli, mutta Turni joutuu kyllä tuota fyysisyyttä vieläkin nostamaan, jos mieli tästä parista jatkoon. Äijänen on pelannut todella vahvasti. Two love. Hyvin on puolesta välistä Äijänen katsomassa hyvästä asennosta vielä. Tasapainosta lyöntiä saa Äijänen aikaan hieman kiireestikin. Ja sitten irtoaa selkeästi turning lyönti seinästä ja Äijänen helppo työ pudottaa tuonne kämmen etukulmaan. Jälkeen siis 3 suomalaista vielä väreissä tämän päivän otteluissa. Kakkosijoitettu Jani Äijänen ja Samuli Niskala ja Ville Karsikas
Hieno squash-päivä meillä vielä edessä. Four love. Kyllä äijästä vastaan pärjää. Siinäkin ne 1.5 metriä irtoaa linja seinästä suoraan äijäsen lapaan. Ja Mika laittaa pienen siirron tuonne etukulmaan. Tasolla tee yhtään virhettä. Tönnin ainoa mahdollisuus on viedä tämä peli fyysiseksi, mutta se ei kyllä. Mitäs mä tuomari? Yes, let. Yes, let. Fall off right side. Sitten myös jänne poikki Tönniltä. Vaikealta näyttää turnin tie kyllä tässä. Four love. Tietenkin kääntäen suomalaisittain näyttää erittäin hyvältä. Mika Äijänen on ollut todella vahva tässä ottelussa. Four love. Kaikki lyönnit saa tuosta T-pisteen vierestä napsia korkeintaan yhdellä askeleella siinäkin puolesta välistä. Tuhon tuomittu tiekillä Tönnillä. Five love. Yleisö syttyy näytöstyyliin tuokin pudotuskämmen etukulmaan. Hand out, 1-5. 1-5. Tönni avaa pistetilinsä. Sitten on äijäsillä hyökkäyspaikkaa. Vielä saa tuon turni pelastettua.
2-5. Yes, let's. 2-5. Niin kannattaisi nyt keskittyä peliin, pornaa tuostakin tuomiosta. 2-5, left side. Tämä peli ei ole nyt yhdestä pallosta kiinni, kyllä perustavanlaatuinen pelin parannus vaaditaan, jos tästä meinaa voiton kairata. Loistava lyönti äijäseltä, kämmen mälli. Hand out, 6-2. Pelin yläpuolelle. Yes, let. Rakennetaan hyökkäyspaikkaa korkeaksi jälkeen, niin tiputus sitten äijänen aavistaa tuon. Loistavasti jälkeen. 7-2, left side. On hyökkäyspaikka äijäsellä. Vielä saa tuon Jenny pelastettua. Yes, let. 7-2, left side. Jokainen lyönti äijäsellä tästä yhden askeleen päästä T-pisteestä. Ja kuten huomaatte, Czerny sitten näin tuolla T-pisteen ulkopuolella kiertää. 8-2.
9-2. Yes, let. 9-2, left side. Ja sillä pystyn nekin tolleen. Hand out. 3-9. 3-9. Rangaistuspiste turnille. Ja set. 3-9. Four, nine. Five, nine. Hiuksen hieno mahdollisuus. Turnillä vielä tässä ottelussa, mutta kyllä on äijänen ollut vahva. Ja sitten ratkaisee tämän näkökulmaan äijänen. Hand out. 10-5, game ball. 5 kappaletta erää palloja äijäsellä. Kauvaksi saa äijänen pudotettua tuon stopparin. Sitten mennään rysty takanurkassa ja turni onnistuu hand out. Liimaamaan 6-10, pallon seinän game viereen. Ball. Kemptymistä Äijänen, 11-6. Alakierteinen pellin päälle ja hiirinikki. Thank you.
15. Time. Third game. Mr. Aene leads 2 games to love. Mr. Aene serves. Love all. Down. Hand out. One love. Olipahan lopetus Äijäsellä tuossa toisessa erässä. Varmasti yksi turnauksen hienoimmista lyönneistä. Siirtyy 2-0 erälukemin johtoon. Ja vahvasti matkalla kohti kolmatta kierrosta. Sitten on rekkäistä Chönillä. Tuota ei kuitenkaan onnistu käyttämään. Nyt se sijoantuu Äijäselle. Tuo jää hieman kesyksi. Yes, let. One love. Loppupelissä se oli aika seesteinen pallo kyllä. Olen varma, että tempo kohta taas nousee. Hand out, 1-1. Hyvin saa leveäksi crossin. Äijänen tossa siitä ei turni pääse hyökkäämään ja seuraavaan onnistunut kämmen pudotus. Down. Hand out. 2-2. Yes, let. 2-2. Sitten painet kentän taakse. Pikku boost. Nyt viedään turnita kyllä ympäri kenttää. Ja pikku boost. Fyysinen pallo turnille kyllä varmasti tuntuu. Ja sinne. Hand out, 3-2. Englantilaispelaajaa vietiin ympäri kenttää. Stroke to Mr. Äijänen, 4-2. Aivan oikea tuomio. Mutta ymmärrän, miten turnita turhauttaa. Tästä ottelusta on tulossa kotimatka. Five, two.
Hand out. 3-5. Four, five. Hand out, 6-4. Sitten hyökkäyspaikka vielä saa tuon turnin palautettua. Ja taas hyökkäyspaikka. Hand out, 5-6. Viisi kuusi. Turni roikkuu mukana. Ottelun kolmannessa erässä. Sitten joutuu takalasin kautta palauttamaan, mutta tuo ei mene hand perille. Out, 7-5. Neljä pistettä äijäsellä vielä ottelun voittoon. Ottelussa myös suomalaisväriä Samuli Niskala kohtaa kroatian Martin Kegelin. Kegelle kutos sijoitettu ja Niskala villillä kortilla, mutta eilen upea voitto. Sitten helppo virhe turnille. 8-5, left side. Se on hyvin, että Tjerni tuonne rysty takakulman nikkiin. Hand out, 6-8. Ja vielä roikkuu Tjerni mukana. Struktumista ei ennen. Hand out, 9-6. Kaksi pistettä vielä äijäsellä matkaa. Äijäseltä ei aivan saa tuota oikean osoitteeseen sitten, mutta
Huomassa tasapainossa oli jo lentiä aikaisemmin. 10-6, match ball, left side. Ottelupallo, ottaako jo ensimmäisellä? Mikko Äijänen menossa kohti kolmatta kierrosta. Vahvaa peliä Äijäseltä. Koko kolme erää erittäin ehjä suoritus ja tuota on varmasti hyvä sitten analysoida jo kohti huomista, mitä jää parannettavaa. Ja. Ja sieltä on helppo virhe. Äijänen 11-6, match 3, love. Ja näin vahvoin ottein Mikko Äijänen kolmannelle kierrokselle. Seuraavassa ottelussa myös Suomessa.